Jukka Toivola, Katajan vieras tuli Romaniassa tänään kirvelevä tappion, millaista on ekat Fiikmassin jälkeen? No joo, se tämmöisen pinnan tappion kun ottaa, niin aina haluaisi pelata uudestaan tiettyjä tilanteita ja helppo sanoa, että mitä olisi tehnyt sen toisin, mutta se on vähän turhaa niin jossittelu tämän pelin osalta, vaan pitää yrittää miettiä tulevaisuutta varten, että jos tästä jää jotain niin opittavaa ja kehitettävää. Että liikaa annettiin eteen ja hieno comeback ilman muuta ja vierassalissa tulla takaa ja päästä ohikin ja olla ihan voiton sydässä kiinni, mutta se ei varmasti ketään lohduta tällä hetkellä. Että hienot comebackit ei paljon paina, kun tulee pinnalla turpaan. Pari asiaa itse huomasin, että vastustajalla oli oikein 3. linka päällä ekalla jaksolla ja teillä tuli aika monta omasta syötöstä ja pallon menetystä hyökkäyspäästä kanssa. No joo, meillä oli sekä puolustuksessa että hyökkäys molemmissa päissä vähän vaikeeta, että me oltiin koko ajan niin kuin askel vähän jäljessä ja toisaalta niin sitten heitettiin vapaatkin heittopaikat ohi. Mutta se koripallo on ihmeellinen asia, että kun saat puolustuspään kuntoon, niin yllättäen heitotkin rupeaa kulkemaan ja niinhän siinä kävi, että saatiin puolustusta vähän tilkittyä ja sitten yhtäkkiä rupesikin heittoa menemään sisään. Että tämmöistä se on momentum-peli. Viimeisellä minuutilla hienosti menetti johtoon upealla 3 pisteen heitolla, mutta vastustajalta tuli tutulta mieheltä vähintään 1-3 toisen päädyssä. Joo, kyllä näin, että molemmat kavereet hemmetin kovat kolkit, että ensin Kanervolta ja sitten perään Sailohilta, että molemmat on kovia kavereita ja ei päätä sillä tavalla kylmää, mutta tänään valitettavasti viimeinen heitto oli vastustajan kannalta merkityksellisempi. Katajan härkäviikot jatkuu. Tässä mennään kotiin pelaamaan pari kotimaista liigapelin ottelut ja ensi viikolla joudutaan jatkoa Turkkiin seuraavalla puolella. No näin on, että tää on meidän kauden toistaiseksi kovin rupeama ja tietenkään se ei alkanut hirveän kivalla tavalla, että henkisesti tämmöinen tietysti sattuu, mutta että nyt mitataan vähän kun koettelee, että kuka sieltä nostaa pään ylös ja kuka pistää alas ja kyllä me yritetään tehdä niin, että kaikki pistää pään ylös, että matka jatkuu, tää ei ollut kauden viimeinen peli. Kiitos. Kiitos.